sua painostaa ja lähettää tuon F7. Ja mä olin laskevina niin, että mä en saa sieltä hyödyntä. Että olisit sä voittanut, kun F6 sopivaa. Katsotaan, mä pelasin F6. Ja nyt sä pelasit tätä F7. Se on varmaan vielä ihan hyvä. Niin, sitten tuli tuo lähtikin. Tässä mä toki tietysti funtsasin tietysti kvaliteetin muutosta, että se oli yksi mahdollisuus. Niin, no, mutta tämä on kuitenkin tämä uhkauksia. Mutta tuota, mä ajattelin, että se pelaisi tuommoista kuviota, että painosta tuota. Joo, okay. Mä olin laskevina niin, että mä en saa sieltä. Eli tuohon, niin jos mä teen tämän, joo, niin nyt vaan tämmöinen. Joo. Ja nyt tuota tää torneuhraus ei käy. Oota, miten mä sen lasken? Tornella pois. Voitko se nyt voi uhrata tässä kutsumassa? Jos sä nyt lyöt tornilla, on se, se taitaa riittää. Ei tulekaan hyvä. Ehkä tää on se yritys, millä suojat. En tiedä, sen enää uhrata. Jos se suojaa se, että se H6 on suojattu, ei voi down pääsessä. Tää on hankala. Mites mä tässä on hieman selvä? Katsotaan vielä siis tässä asemassa, niin kun sä tulit lähettäjille sen. Joo, pelasin ratsu. Tossa on just, tossa on nyt toi uhrauskin. Eli tässä ei. Ei, tietenkään. Mutta siis jos tässä asemassa, ettei se edes, että mä voikkaan lyödä tuolle. Joo, se tulee H6 ja daami tulee H6 mattiin tekemään. Eiks näin? Plus siinä on yhden silmä, että jokaa suoraan. Joo. Kuningas myös ja sitten se on matta tämmössä. Tuo on aika pakottavaa. Joo, ei näytä, että mikä on alas, mikä on. Ei voi pelaa noin. Oliko tää nyt tässä? Sä teit pelijatko. Tää oli varmaan hyvä siirto. No siis tässä nyt sit oli. Voi pikkasen antaa tuossa. Ainoa siirto varmaan tossa. No, nyt tuli tää torni H4 tässä asiassa. Uhkaaks tässä jo lyödä H7? Ei se ole varmaan mitään. Ratsu pitää tuon H8. Siellä. Niin tässä on ratsu pitää H6. Joo. Ja se daami voi tulla sinne heti. Niin vaikka uhroissa miten se onnittelisi, niin siellä ratsu aina pitää vähintään se H8. Ja H6 molemmat. Joo, se on myös hyödyllinen. Nyt sitten se vaihdoit C-lähestiksi tässä. Aina vaihdoin ensiksi. No se on varmaan antaa lähetille lisää tilaa ja nyt. Niin, mutta tämä. Joo, ja nyt pelastin tämä. Torni H3. Tässä. Itse asiassa mä ajattelin, että on hankala asema. Onko vaikea tässä nyt joku yhden sirron ulkoista? Ei. Jos se pääsee downlaan, kun sä tulit tänne ja tulee sitten tuolta sisään, niin tää pitäisi pystyä sitten jotain tekemään. No, mutta siihen menee aika monta siirtoa. Esim. Mistä daami tulee suoremmin? F4. Mä ajattelin tämmöstäkin vaihtoa, että etten tee tätä vaan. Mä laskin, että tää ei kestä. Tää ei sulla taas kestä. Tää siihen tulee tämä. Mutta että tää. Hetkinen. Mä voin lyödä sen. Katsotaan vielä tää. Näin. Sitten näin. Lyödään tänne. Mitä tässä nyt tapahtuu? Joo. Tässä on tänne. Joo. Ja sitten, niin, tuolla on aika ikävä tilanne tämän tornin kanssa. Ja sitten tämä tyksuus. Joo. Se ei ole varsin selvä. Niin tässä asemassa, jos tämä oli nyt näin. Niin, mä ajan laskee, että jos mä pelaan tänne, niin se syöt tänne, että sä pelaat keviittä. Niin, näin mä olisin varmaan pelannut, joo. Ja mä mietin, että riittäisikö jotkut tuommoiset, että mä laskin, että mä en saa riittävästi. No. Miten toi kumotaan? H5, niin se voi ehkä lyödä lähetillä. Sitten tulee ehkä G5, mutta sitten lyödään ratsu F7.
Ja jos vaihdetaan, lähetti kahteen sotilaaseen, löydy takaisin tonni, ja miten se kuningas on tarkoittaa? Pitää tehdä kuninkaalla tilaa, niin että siirtää tätä ratsoa, ei todella hurjaksi, koska täällä on aina tää sotki. Sen jälkeen se... Niin kun ratso pitää sen keikasin, niin niin kauan se on hyvä. Niin, koska sitten kun tulee sakit, niin kuningas pääsee sen. Joo. Mä en uskaltanut lähteä tähän. Joo, se saattaa pitää. Tuo on jäänyt paikalla, kun se pitää H6 keikasin. Joo, ja sitten kun se tekee tämän, sen sama antaa tilaa. Se oli vaihdettu. Sitten se pelasit tarvitaan. Se vaihtoi vastuussa paikassa. Joo. Se puolustaa yhdessä molemmat. Joo. Ratso on 7. Onko tässä sitten toi lyönti? Olisiko mun pitänyt estää sun daamin tulos tonne noin heti? Jos sä nyt olisit pelannut sen daamin C7. Mut se on vähän tommonen niinku tarpeeton siirto. No tietysti daamis 4. Mä luulen, että mä kyllä häviin tätä. Onko G5 liian heikentävä? Koska se ottaa just sen verran tilaa, että se saattaa pitää ruutuja. Koska se ottaa pois. Tässä mulla on aika monen aika pulaa. Joo, mutta se on vaikea tuplata nyt, kun tää on tässä. Mä luulen, että D lyö E4, niin tässä on niinku virhe. Sitten se tulee jo tuolla. G5 idea ei toimi, koska lähetti tulee vissiin tänne. Joo, ei. Se rupeaa rakamaan sieltä jotain muuta. Sitä mulla on esimerkiksi lähettiin 5 täällä. Onko torni lyödä tuohon? Älä nyt. Ei mielellään, koska ratsu lyö ja se pitää tuohon. Sitten tippu torni. Ja sitten tämä on suossa. Joo. Siinä ei ole mielekkäyttö. Eli Dolomies 4 on nyt uhkaus. Joo. Et siis tuon lyönnin sijasta niin joku daami tähän. Sitten on toinen mahdollisuus, jos mä pelaan lähettiin. Toi saattaa olla paras. Joo, ja nyt voi tulla jotain mielenkiintoista D4 jälkeen, ja saadaan daamit pois vaihdettua. Tai sitten pitää... Tässä oli jo aika kova aikapulo. Mä luulen, että se D4 on virhe. Se on luonnollisen näköinen, mutta se antaa niin paljon vastahyökkäystä. Tää saattaa olla paras, kun katsoo tuota asemaa. Tässä niin kauheasti on vaihtoehto. Koska ne tuhkaa näin. Ja daami ei voi liian poistua tuolta, koska muuten se ratsu menee. Toisaalta siinä on 2 tornia, jotka pitää, että se ei ole ihan niin, selvä. Mutta mihin se daami menisi sitten? Mihin se daami menisi? Olisiko se E1 H4? Sitten tulee D4 ja se on pakko vaihtoa melkein. Eli sitten ole joku välisijoitu, että siirtää daami tänne, kun ratsu uhattuna D4. Täällä uhkaa Matti. Alataan H5 ja kellyydä lähetillä. Sen jälkeen se on ratsulla. Ratsulla on täällä D5:ssä paikka. Katsotaas toi daaminen yks nyt sitten. Ja nyt esim. Näin, kun tulee daami on 4. Daami on 4 tulee. Joo. Tossa ne ei ole. Onks täällä nappia? Paha kun daami on 4 on paha. Ottaa se ruudun. No se on se lähti H5. Vaarallisen näköistä. Mutta ei tätä pysty pelaamaan. Ei tätä pysty pelaamaan, kun pitäisi olla aikaa tässä. Kumman siinä se on? Teillä on analyysitila. Täällä on analyysitila. Eikö siellä mustan siirrossa? Mustan pitää tässä tuin daami jaksoon. Maakeen uhkaus on daami H4 ja sitten tulla tuolta sisään. Kaikki H5 ja H6 on muuten mieltä tuolla. Niin H5 tulee valetulleeksi. Joo. Se on vähän paha sekin. Onks ratsu G5 nytte pakko pelata? Koska se suojaa H7 kikoilta ja se uhkaa tornia. Saattaa olla semmoinen pitävä siirto, koska sitten voi ehkä uhrata kvalin tuolla. Mm-hmm. G7 sitten lyödään lähetillä ja se ehkä pitää. Se on sotilaan poista vielä. Tää saattas. Niin. Tää on kyllä aika terävä nyt tää asema. Joo, siellä on... Mitkä F7 ei näytä tornilla? Ei, kun on vähän tornilla siinä. Joo. Ja toi on suojattu sitten. Nyt se voi olla paljon tarvittaessa sitä sotilaan siitä, niin sitten se hyökkä saa kuivuus. Niin, se vie tänne. Sen jälkeen on vielä tänne nyt jo. Tuolla on toi paine.
No mut sitten ehkä uhrataan kvalia, lyödään lähetetään seiskaan. Sen jälkeen sen kvalin voi jopa takaisin jossain jatkossa. Niin, nyt siinä on torni suussa. Plus siellä on ehkä toinen sotilas lentämässä tuossa Veenelissä. Nyt siinä on torni suussa, että siellä pitäisikö jotain tehdä sitten. Mut katsotaan. Miten täällä on tämmösiä, ketä ratso syö tänne ja toi menee sakilla toinen. Niin, sitten pitää jotain. Ei se sanota, jos se tänne lyö, niin sakkaa. Joo, niin sit mulla vielä noin lyönnit tossa ja no lähetetään se tänne. Jos mitä tänne. Se on tuota vaarallisia sakkoja tuolta. Nyt on tietenkin, jos mä pääsen tuonne keskelle. Tässä ja sitten yhdestä sotilasta hirveä lyödään sitten tonne sen jälkeen. Sen tämän jälkeen, jos se lyö tämän, niin sitten lyödään tonne. Joo. Ja sitten sen jälkeen voidaan lyödä osalla lisäpalautta. Mut nää on semmosen jatkotasos, että on puoli tuntia vähintään aikaa funtsaan näitä. Niin, ja sulla on sirvettyä se aikapula. No, oli niin kuin aikapulassa jo, että Tämmönenkin on tehty tänne. Katsotaas, mennäis vähän peliä. Tää oli tässä. Mut mä luulen, että isästään toi tuottajan asettu. Mä otin tuon boksin. Toi oli lyönti. Tää lähettiin. Se on siinä. Ja sitten mä menin lyömään sen. Se on. Katsotaan vielä yksi, että onko tuossa yksi heti pelaa ton Danisen. Se katsoo toinen kans mieleen. Toi olisi kans estänyt sitten ton sun Daamin tulon tuohon noin. Mut se ei aiheuta mulla ainakaan ongelmia. Mä voin syödä tänne ja mulla on lähettiin siinä osassa. Joo, mä voin yhden kerran lyödä, mutta sitten mä en voi kyllä enää ottaa sitä sotilasta. Siinä on melkein syötävä ratsu pois. Kyllä sun kannattaa tää kiireys pitää. Joo. Varmaankin. Joo, lähettiin ei viisi olisi ollut mielenkiintoinen. Vaikea löytää. Ei se mene sieltä. Voisi olla tuon ratsukkeen viisi. Olisi pitänyt nähdä vielä ratsukkeen viisi. No miksei tässä vaihe daamia syö lähetellä? Miksei tässä vaihe daamia syö tonne? Siellä on 22 tornia. Se ei välttämättä. Eikö vaihtuuko? Jos huomattomalla tornin lyö, niin sitten D4. Niin jotain. Sen